Se on murjesta. Viimeksi noita lehmiä tonne hankittiin ja tota noin. Mä tajusin, mähän ostin silloin semmosen vesikärryn, niin ei tähän mitään vettä enää nykyisin tuu. Mä oikein tiiä, että täällä niinku, täällä ilmeisesti näillä on vesi koko ajan. Enkä mä niinku, en mä ainakaan löytänyt mitään paikkaa, mihin tähän olisi vettä niinku erikseen laitettu. Täällä on nyt olkia, meillähän on tuolla, tuolla niitä olkia, mitä on kerätty pellolta, niin sain niitä tähän tuotua, ja tota noin, mähän ostin siihen yhteen traktoriin sen etukuormaimen, niin mä ostin siihen sit vielä kauhan, ja tota noin, mun oli pakko ottaa tota ton kuorma-auton kanssa noita seosrehu tota noin paaleja sit suoraan, että mä saan nyt jotain ruokaa näille. Ens hätään, mulla ei nyt oo tosissaan kun nää neljä lehmää täällä. Ja sitten mä ostin tällaisen siilon tähän. Ja ostin tämmösen elhon. Tai itse asiassa tää on vuokralla tää elho. Elhon tota noin tasaaja tonne sitten. Ja koska tää maissi ei nyt niinku yksinkertaisesti kypsyny. Ennenkään ymmärrä niin kuin minkä takia. Tää on edelleen 6/6 ja kasvuvaiheessa, mutta kun on mennyt jo maissin keräyskausi ohi, niin ei siinä paljon ole vaihtoehtoja, niin ostin tämmösen Herculano HCM. Ja, tai itse asiassa en ostanut, anteeksi, vaan vuokrasin tämänkin, koska ei rahaa todellakaan oo. Tää on tosi kapea. Mutta täällä on olemassa siis, jos me mennään tänne rehunkorjuukoneiden leikkuupöytiin, niin tässä on nyt tää, mikä mulla on vuokralla. Tää vaatii 150 heppaa tehoa, mutta sitten tota noin, täällä on olemassa tämmönen Lakotekin LH2, niin tän saa traktoriin kiinni. Eli tää tulee traktori eteen tosta noin, ja tää viskasee sen sitten kärryyn sen silpun siitä, ja tohon tulee sit leikkuupöytä kiinni, ei siinä mitään, mutta täältä näin kun lähdetään, menee näistä pienemmistä, niin nää ei käy maissille, eikä nää halvemmatkaan täältä, mut sit ensimmäinen mikä käy maissille, niin löytyy tästä, mut vaatii teho 375 heppaa, mä en tajunnut sitä, mä vuokrasin nää, ja sen takia mulla on rahatkin nyt ihan loppu, eihän se meidän tää traktori jaksanut ollenkaan sitä sitten tota noin vetästää. Konen, jos mä saan tonne taas näkyviin. Noin ja automaatille ja tosta. Tää on aivan järjettömän kapea. Tässä menee kyllä aika pirun kauan, kun tämmösen pellon tästä nyt hoitaa sitten. Ja sen takia mulla on nyt toi ajanjuoksu tuolla 0,5, koska mä en tiedä miten tää nyt käyttäytyy. Ja niinku nähdään, että on niin kapea, että tossa toi kärry takana jopa vetää tonne tosittain sitten. Sitten tuota. Umoon, mutta eipä sille oikein voi mitään. Mä
ajelen täältä nurmikon kautta, mutta luulen, että täytyy tehdä tohon. Tohon nyt tommonen pikkanen. Valokin päälle, että nähdään jotain. Täällä nyt on varmaan ajella kyllä. Tässä kiertämässä ja tosissaan mulla on aika hämärän peitossa koko toi ruokintahomma. Mä tiedän, että niille tehdään sitä seosrehua. Ja nyt tästä, kun me viedään se tonne siiloon, niin me saadaan puristettua siitä sitä säilörehua. Ja se onnistuisi myöskin siitä, jos jotain nurmikkoaluetta. Mä luulen, että se on se, mikä tulevaisuudessa olisi se. Ehkä enemmänkin se mun juttu, että istutetaan johonkin ihan nurmikkoa tai ruohoa ja käydään sitä sitten siinä vaiheessa sitten paalaimella. Siitä saa sitten sekä ruohopaaleja että noita säilörehuja. Oli vain joku ongelma sen kanssa, että mä en saanut niitä muistaakseni oikein. Eiku niin joo, en mä ollutkaan ruohoa. Mä yritin noita heinäpaaleja vetää kääriä, mutta eihän niitä kuulukaan kääriä. Vedetään tossa nyt yksi kierros vielä. Mä nyt toivon, että tää menisi niin, että mä pystyisin tän tulevan talven aikana tässä sitten noita lehmiä ruokkimaan käytännössä sen tämän niinku tämmösten valmiitten ruokasäkkien avulla. Mun riittäis rahat siihen, ja sit mä saisin noista hunajasta ja murosta ja näistä sen verran rahaa. Ja siellä taitaa olla hiukan sitä aurinkopukkaakin vielä myymättä. Että mä pystyisin sit siinä vaiheessa hankkimaan esimerkiksi semmoisen paalauskoneen ja täytyy vähän niinku miettiä uusiksi sitten, että musta tuntuu, että nää kolme peltoa ei oikein riitä. Mä haluaisin tätä maissia nyt yhden kerran vielä koittaa. Et tuliko tässä nyt vaan joku kämmi? Vai kävikö siinä joku muu homma silleen, että tää ei kasvanut? Että eikö se kasva tässä kartassa ollenkaan? Tosi luulis, kun se on siinä kuitenkin niinku kylvettävänä. Joten siinä mielessä mulla menee yksi pelto maissiin. Sitä kauraa tarvittaisi jonkun verrankin siihen murohommaan. No, mitäs muuten sinne murohommaan tarvittiin? Niin, kun sinne nimenomaan maissia tarvittaisiin, niin sen takia mä haluaisin koittaa. Eli se olisi maissi,
maissi ja kaura. Tuolta taas rypäleet loppu. Maissi ja kaura tota noin. Menis niihin, niin mä luulen, että sitä kauraa mä nyt vetäisin ainakin kahdelle näistä pelloista. Ja sitten tota maissia varmaan sit pienimmälle pellolle, mitä tästä ylipäätänsä sitten löytyy. Niin tota taisko tän saada muuten ton työmiehen kanssa, ton Coursplayn työmiehen kanssa menemään? Missäs ne nyt on? Täällä. Ja tuolta. Kolme noita. He's all fired up and ready to roll. Hey. Onko tää nyt tän vai? Ei, tää on ihan hyvä, että työmies ei tuhoa näitä, mutta katsotaan mihin tää nyt lähtee menemään. Breaker, breaker. I'm all done. Mitä? No perhana tää on. Arvatkaa, onko mulla rahaa muuten korjata tätä. Ei oo tullut muuten mieleenkään katsella näitä, missä se traktori on. Ääni kuuluu täältä. Kolmetoista tonnia. Oh-oh. Oh-oh. 13 tonni syysremppa. Mulla ei todellakaan oo rahaa semmoselle. Täältä nyt, ettei tuhota tätä peltoa. Oi vitsit, se onkin muuten. Alkaaks tää muuten nyt kuluttaa polttoainetta esimerkiksi aivan järjettömästi enemmän. Tehdään niin, että toi jää tohon.
Toi jää tohon ja... Tää me joudutaan valitettavasti nyt toistaiseksi pistämään sit tonne talliin odottamaan, koska meillä ei todellakaan oo rahaa tätä korjata. Tosta nyt tota defiä tohon vähän. Oi vitsit kyllä nyt. Pakko hakkea tuolta toi traktori sit käyttöön. Mä en oo yhtään muistanut seurata noita, et mikä noitten niinku, mikä esimerkiksi tän tilanne on. Ei se on ihan ok. Kyllä silti tietty tunteja on, ei. Niin, siinä niinku... Tää ei oo paha. Ei lehmät karkaa, ovi kiinni. Tuo kärryki itse asiassa jo kohtalaisen koutunut. No, nyt meillä on tää ajettu tuohon pellolle. Työ. Anyone with a copy, come in. 10-4, I'm on it. Hey boss, all done with this job. Over. Appreciate the comeback, good buddy. Hey, good buddy. Katsotaan mitä tää nyt puuhaa. Hey boss, all done with this job. Over. That's a big 10-4, good buddy. Hey, good buddy. Breaker. I'm all done. Huh? Breaker, I'm all done. Miten toi nyt hajosi noin paljon tossa välissä? Mitä tää nyt tapahtuu? Miksi toi hajottaa nyt tätä? Hajottiks se työmies nyt tänne? Mitä täällä tapahtuu? Mut siellä on kuorma päällä. Mä en muuten uskalla sitä vielä korjata.
Eikö tää kärry sovellu sit tommoseen vetohommaan? Toi oli äsken vielä keltaisella. Mä nyt niinku... En ymmärrä. Sitten meidän puol tonnia sekin. Onnistuuko tää tän kanssa? Se putki nyt näyttää tonne päin. Niin, eli tää kärry ei käy tähän. Oi hitto. Tohon nyt sit... Jahas, no siellä onkin huimat 500 litraa, ei varmaan sit... Ei varmaan sit oteta... No voi nyt... Yhden kerran... Onko tää nyt tämmönen, että jos mä ajan tohon sen, niin se... Kääntää sitä automaattisesti. Voi nyt. Pystyy ihan kauheesti tässä. No missä on kuorma-auto? Niin se on varmaan... Täällä. Tää meni kyllä jotenkin niinku aivan... Mä en tiedä mitä tässä niinku vois tapahtua, että noin hajos tolleen. Mä en tiedä yhtään mitä mä tästä hunajamäärästä saan. Käy katsomassa, että onko...
Onko tota noin tuolla yhtään muroja? Itse asiassa jos toi on sylkenyt noita rusinoita tohon ulos, niin mä vien ne murotehtaan sijasta kyllä nyt sit suoraan torille myytäväksi. Siellä on vielä tilanne tuossa yhdessä laatikossa. Patlit rauke, eli sieltä ei ole tulos nyt lisää. Käydään katsomassa tosissaan, onko yhtään muroja, että me saatais edes jonkun verran. Käydään nää myymässä, ei siinä sit auta. Se on kyllä ärsyttävä reunus tossa asfaltissa. Oi, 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 oi. Nyt eletään kyllä aika lailla niinku kädestä suuhun tällä hetkellä, kun noi vehkeet hajoo. Niin, tänne ei käy sit nää rusinat. Oliks se niin, että ne ei käynyt minnekään? Sehän taisi muuten olla semmonen homma. Voi voi, sit mä vien ne takas sinne nyt tota näin murrotehtaalle. Murotehdas ei oo täällä, voi nyt. Seko on nyt näköjään ihan pakka, kun tää homma ei luista. Tää on nyt niinku suoraan sanottuna aivan katastrofi tällä hetkellä. Tääkään ei tuu pyörimään tätä seuraavaa talvea nytte. Seuraavaa talvea tota noin tolla varsinkaan kauran määrällä, mutta sitä maissiakaan siellä ei oo paljoo. Niin mä joudun sulkemaan sen tehtaan aika piakkoin. Mä en oikein keksi mitään muuta kuin, että mun on pakko vaan korjata toi.
Okei, tuolla olisi tommonenkin. Mimmonen toisit on, että mitä mä siihen niinku sitten ostan? Se on varmaan tämmönen. Miten tääkin on nyt jo tää etukone, niin tää on nyt jo alle puolivälissä. Mitä ihmettä? Oliks noille jotkut omat asetukset? Tää noita kyllä nyt. Noita vähän pienemmäksi nyt kyllä ja sit tota mennään uudestaan. Tänne. Just wanted to let you know I'm done with the job. Over. 10-4, I'm on it. Hey boss, all done with this job. Over. That's a big 10-4, good buddy. Hey, nyt se lähti johonkin. Mulla meinaa vähän semmonen epäilys, että osaako se tota etukonetta käyttää vai käyttääkö se vaan tota takimmaista. Hey boss, all done with this job. Over. Appreciate the comeback, good buddy. Time to pull the big switch, good buddy. Anyone with a cowboy coming in? Hey boss, all done with this breaker. Over. I'm all done. Okei, okay, minkä se hajotti nyt? Mitä hittoa? Hey boss, all done with this job. Over. Ei juman kautta, se hajotti sekä traktorin että ton kärryn. Se on toi työmies, kun sen hajottaa. Ei mulla nyt oo enää rahaa ainakaan korjata tätä
täältä vaan läpi. Voi nyt yhden kerran tätä touhuu. Tässä nyt ei ole mitään järkeä, että nyt sit näin menee. Enkä mä niinku ymmärrä, miksi, mikä sinne ajoittaa. Me mennään tähän ja... Korjaus on 5 tonnia ja 7 tonnia. Niin. Me mennään tänne. En onks mun lainaa varaa ottaa sittenkin jo. Tää on, ettei toi riitä. Hiukan rahaa sitten. Tässä ei saa maalausta näköjään. Nyt voidaan... Korjaan sen isomman massikan kyllä sit kanssa ja sitten on varmaan pakko tota peltoa vetää vaan itsekseen, koska ei se siinä ajoo, niin mä en suoraan sanottuna tiedä mitä nyt tapahtuu. Miksi toi työmies sen hajottaa? Sitä ennen mä laitan ton nyt tohon perään. Voisi muuten mulla kertoa myös kommenteissa, että mikä tän tarkoitus on, miksi näitä köyhitään täällä tälleen. Tää ei vaan ihan puhtaasti, että se menee niinku tiiviimmin vai kuuluuks näitä jotenkin niinku sekoittaa just, että se aine tosta sitten menee enemmän sekaisin, tai miten, mikä siinä niinku... Sitten mennään täältä. Tässä on niinku... Toi.
Tähänkö ei tuu nyt ollenkaan semmoista pressua päälle? Lukee, että pakataan. Nyt sit kun mä en... Tää on kans semmoista, että mä en ymmärrä. Mä en ikinä näitä lehmähommia tässä tehny. Niin mä en oikeastaan niinku... Tiedä yhtään, että mikä tässä on niinku homman nimi. Mut tota noin... Ei katsa auta, kun tota noin... Opetella, mutta eiköhän me nyt tää video silti lopetella tähän. Se on morjesta.